No terve! Hunajaista asiaa. Eli nyt katsotaan, mitä meillä löytyy verkkokaupan valikoimasta. Minä olen luvannut tämän teille selventää tämän asian, niin tsekataan nyt valikoima läpi. Eli sieltähän löytyy paria eri sorttia, tätä vapaasti kiteytyvää monikukkahunajaa ja pehmeäksi kiteytettyä monikukkahunajaa. No, lähdetään nyt liikkeelle vaikka tästä vapaasti kiteytyvästä monikukkahunajasta. Eli tämä on periaatteessa nyt samaa hunajaa, mikä nyt aikaisemmin oli siellä sillä uuden sadon hunaja nimellä. Eli sitä myytiin silloin jo kesällä ja tässä syksyn mittaan tämän kesän satoa. Nyt muutettiin vaan se nimi sinne vapaasti kiteytyväksi monikukkahunajaksi. Ja tämä on nyt semmoista, joka on periaatteessa purkitettu vähän niin kuin linkouksen jälkeen, tai oikeastaan tämä on vieläkin juoksevaa, sillä lailla valuvaa, että tätä on tässä pikkuhiljaa purkiteltu vielä nyttenkin, mutta tälle ei ole tehty mitään sen kummemmin. Eli tämä hunaja on lingottu, se on valutettu semmoisiin, minulla on semmoisia vajaan 30 kilon saaveja, niin se on valutettu niihin ja niistä sitten purkitettu nyt sitä mukaan, kun on tarve ollut. Tämän tilanne on nyt semmonen, että tämä on vielä tämmöistä aika niin kuin juoksevaa, valuvaa. Mutta kuitenkin, jos tarkemmin katsoo, niin siellä on nähtävissä tuommoista rakeisuutta. Elikkä ne hunajan sokerit on alkanut siinä pikkuhiljaa kiteytymään, muuttumaan tommoseksi karkeammaksi. Eli kideen rakenne muuttuu, se on ihan hunajan luontainen ominaisuus. Aika pitkälti kaikki kotimainen hunaja jossain vaiheessa alkaa kiteytymään. Se ei tarkoita sitä, että se hunaja menisi pilalle, vaan se vähän vaan muuttuu siinä se hunajan olomuoto. Eli pikkuhiljaa se sitten tosta muuttuu karkeammaksi ja karkeammaksi ja lopulta ihan sitten semmoiseksi lohkeavaksi hunajaksi. Ja sen nopeammin se kiteytyy, mitä viileämmässä se on. Eli jos se on viileässä, niin se viileys nopeuttaa sitä kiteytymistä. Mutta sitten taas pakastaminen, niin kuin silloin kesällä sanoin ja syksyllä, kun monet tilas, kun tämä ei ollut vielä yhtään alkanut kiteytymään, niin sanoin, että jos haluatte, että hunaja säilyy semmosena, tilaatte isomman erän, laittakaa pakastimeen. Siellä se kiteytyminen pysähtyy ja sieltä voi sitten aina ottaa purkki tai pullo kerrallaan hunajaa käyttöön. Ja nyt tätä ei enää myyä tämmöisessä puristepullossa, tätä vapaasti kiteytyvää. Sen takia, koska kun se sitten käy kiteytymään, niin se aika heikosti tulee pullosta ulos. Toki sitä voi lämmittää esimerkiksi lämpimässä vesihauteessa, niin silloin sen saa sieltä pullosta paremmin tulemaan ulos. Jos joku on tosiaan aikaisemmin tilannut ja on jo alkanut kiteytymään se hunaja silleen, että ei oikein taho valua. Ja toki tuohon kiteytymisen ja siihen kiteytymisnopeuteen vaikuttaa se, että mistä kukista se hunaja on kerätty. Ja ainahan siinä on monenlaista kukkaa, niin kuin nimi kertookin, niin monikukkahunaja, siihen on kerätty useimmista kukista, mutta sillä lailla kuitenkin, että meikäläinen kun linkoo nuo hunajat, niin sitä mukaan valutetaan siitä lingosta niihin vajaan 30 kilon saaveihin aina, ja kun saavi täyttyy, niin sitten otetaan seuraava saavi. Eli sinne voi tulla vähän niin kuin yhdestä pesästä ja sitä hunajaa ja sitten yhdeltä tarhalta ja seuraava 30 kilon saavi, niin siihen tuleekin jo vähän erilaista kukkaa eri pesästä, eri tarhalta, niin se tuopi luonnetta sitten tähän meikäläisen hunajahommaan, eli joka purkki ei ole samanlainen, eli kaikki hunajat ei ole samanlaisia. Eli nyt jos tilaatte kuukauden päästä, niin siinä voi olla erilaista hunajaa, tai jos tilaatte vaikka, saattaa sitä olla vaikka samassa lähetyksessäkin, että on sitten saavi vaihtunut välissä ja sitten on pikkusen eri makusta ja eri tuntusta hunajaa siinä toisessa purkissa. Niin tämmöiset asiat, mutta minun mielestä se tuo vähän luonnetta tähän hommaan ja ei ole sitten niin kuin kaikki sekoitettu
tasaisesti keskenään ja semmoista tasaista massaa vaan saadaan tosiaankin niin sellaista kivaa vaihtelua siihen hunajaan, vähän niin kuin luontaisestikin siellä mehiläispesässäkin siellä hunajissa on, eli sieltä kun se hunajakakku nostetaan, niin ei joka kakussa ole samanlaista hunajaa. Niin, ja sitten lopulta, kun tuo tarpeeksi kiteytyy, tämä hunaja, tämä vapaasti kiteytyvä, niin sittenhän se voi muuttua ihan tämmöiseksi lohkeavaksi hunajaksi. Elikkä näin. Mutta tosiaan kiteytymiseen vaikuttaa monet tekijät, mistä kukista se on ja missä lämpötilassa säilytetään. Ja näin. Seuraavaksi otetaan käsittelyyn tämä, mikä on nyt sitten tullut tänne verkkokauppaan ja mitä on alkanut tulla myöskin jälleenmyyjille. Elikkä pehmeäksi kiteytetty hunaja. Monikukka-hunajaa tämäkin. Ja periaatteessa samaa hunajaa kuin nämä muutkin. Ei ole mitään lisätty eikä mitään otettu pois. Eli meikäläisen kaikki hunajat on ihan 100% hunajaa. Niissä ei ole sen kummemmin mitään lisäyksiä tehty tai näin päin pois. Ja myöskin sanon sen, että minun hunajaa ei ole sen kummemmin suodatettu, kun vaan linkousvaiheessa semmoisen karkeamman rosterisiivilän läpi laskettu, johon jää sitten suurimmat vahamurut ja näin. Elikkä tuommoinen siivilä kuitenkin päästää sitten siitä läpi sen kaiken hyvän, mitä hunajassa täytyy ollakin. Eli ei mitään voimakasta suodattamista, vaan ihan tuommoinen karkea siivilöinti vaan. Ja sen takia on myöskin siitä sanonut, että voi joskus olla, että siellä hunajan seassa saattaa näkyäkin joku tämmöinen värikäs hippu tai pieni vahamuru tai näin, niin ei kannata säikähtää. Eli kun ei ole voimakkaasti suodatettu, niin silloin se on mahdollisimman sellaista se hunaja, kun se sieltä mehiläispesästä tullessakin on. Joo, mutta tosiaan pehmeäksi kiteytetty hunaja on sitten tällaista. Eli tämä on tämmöistä nimensä mukaisesti pehmeää, valluu, tälleen huoneen lämpöisenä valluu aika hyvin. Jos joku ei tykkää näin valuvana, pitää jääkaapissa, sit se on semmoista vähän jämäkempää toffeemaista. Ja tätä hunajaa saa sitten myöskin tässä pullossa, eli puristepullossa, kun tämä hunaja säilyy tällaisena pehmeänä, kun se huoneen lämmössä pidetään, niin kuin näette, niin kivasti tulee tästä pullosta myöskin ulos. Ei ihan semmoista niin juoksevaa, mitä silloin se ihan uusi hunaja, kun se on lingottu, aavistuksen jämäkempää, mutta huoneen lämpöisenä tulee hyvin pullosta ulos, ja sitten jos säilyttää vielä pullo ylös alasin, niin ne on aina valunut tonne korkin suuntaan, niin siitä on hyvä puristella. Miten tämä sitten on tehty, että tämä on saatu säilymään tällaisena pehmeänä, kun tämä kerta kovettuu? No nyt tulee sitten se temppu, mikä näille on tehty. Elikkä nyt periaatteessa tässä vaiheessa, kun tämä vapaasti kiteytyvä hunaja on alkanut kiteytymään, muuttumaan vähän karkeammaksi, sitä aletaan vaivaamaan, eli liikuttelemaan tuota hunajaa, jolloin se hunajan omien sokereiden kiderakenne siinä hienontuu, muuttuu niin kuin pienemmäksi. Ja silloin siitä tulee tällaista. Viime vuonna minä vielä vaivasin näitä kaikkia, minulla on kymmeniä kuitenkin niitä 30 kilo hunaja-asteita, niin vaivasin niitä. Siihen on tämmöinen porakoneeseen laitettava rosterikierrukka, jolla sitä pyöritetään rauhallisesti ja silloin se siinä hienonee. Mutta tänä vuonna tehtiinkin sitten niin, että minä otin pari pyttyä, niitä 30 kilon pyttyjä, laitoin ne viileeseen ja kun ne alkoi siellä viileessä nopeammin kiteytymään, niitä vaivattiin, jolloin sain sellaista niin sanottua siemenkidehunajaa. Eli siitä tuli periaatteessa tällaista pehmeäksi kiteytettyä. Ja sitten otin siitä sitä siemenkidehunajaa sellainen 3% tällaiseen ihan, kun se hunaja oli ihan juoksevaa, niin se sekoitettiin. Eli tätä vaaleita hunajaa sekoitettiin tähän juoksevaan hunajaan ja silloin tämä vaalea hunaja, jossa on hieno kiderakenne, niin se opettaa tämän hunajan, eli tämän
sen juoksevan hunajan, joka on kiteytymässä, niin se opettaa, kuinka sen täytyy kiteytyä. Se opettaa sille oikein kiderakenteen. Sitten se jätetään sinne, se siellä rauhassa hoitaa itsensä ja siitä tulee sitten periaatteessa tällaista pehmeäksi kiteytettyä. Eli ymppäämiseksikin kutsutaan tätä prosessia. Niin sillä tavalla pääsin sitten helpommalla, että minun ei tarvinnut moneen kertaan jokaista 30 kilon pyttyä käydä vaivaamaan, vaan sekoitin pehmeätä hunajaa ja se opetti ne pytyt sitten, että ja siellä olevat hunajat tietenkin, ne ei pyttyjä, mutta kiteytymään oikean muotoon. Sillä tavalla saatiin sitten Eli siinä ei tosiaan mitään sen kummempia vippaskonsteja, ei lisätä mitään, ei oteta mitään pois, ei kuumennella eikä näin, vaan ihan täyttä hunajaa molemmat, mutta tehty tämmöinen pieni opetusprosessi sille hunajalle, kuinka sitten täytyy kiteytyä. Eli pakkauskokoja löytyy tästä vapaasti kiteytyvästä hunajasta tämä 350 gramman purkki, 500 gramman purkki ja sitten tästä pehmeäksi kiteytetystä löytyy pitää 500 gramman purkki, 350 gramman purkki ja tämä 250 gramman puristepullo. Ja tosiaan näissäkin voi hieman näissä pehmeäksi kiteytetyssä hunajissa värisävy vähän vaihdella, riippuen vähän mitä kukkaa siellä tosiaan on silloin aina sattunut olemaan. Eli sitä vielä tosiaan sanon, että ei kannata ihmetellä, jos edellisellä kerralla tilasit ja oli vaikka vähän vaaleampaa ja seuraavalla kerralla olikin vaikka vähän tummempaa, niin se on ihan kuuluu asiaan ja hunajan luonteeseen. Ja tosiaan nyt eletään, mitäs päivää me eletään, 25. marraskuuta. Tällä hetkellä on tämä vapaasti kiteytyvä hunaja aika lailla tämmöistä valuvaa, mutta varmasti tulloo tässä nyt sitten kiteytymään lähiviikkojen kuluessa enemmän ja enemmän, eli olomuoto voi vähän muuttua siitä, mitä se nyt tällä videolla on. Mutta kuitenkin tässä nyt sitten pääpiirteittäin, miten tämä homma toimii. Eli tosiaan viime vuonna tein vähän tämmöisen samantyyppisen esittelyn silloin. Nyt tehtiin uudestaan, voi olla uusia seuraajia ja uusia hunajan tilaajia siellä ja muillekin sitten kertauksena ja tosiaan tuo ymppäys, eli se siemenkide hunajan kanssa prosessointi, niin se oli nyt sitten tässä vähän uutena tälle vuodelle, että en ole hirveästi aikaisemmin sitä tehnyt, niin nyt tehtiin sitten homma tällä tavalla. No niin, ja nyt sitten oikeastaan jouluhan tässä alkaa lähestymään, joulu on kuukauden päästä ja nyt jos haluatte hunajaa jouluksi saada tilattua, niin sanoisin, että tässä seuraavan 3 viikon aikana nyt kannattaa olla aktiivinen asian suhteen, koska ei siihen ihan sitten, jouluviikolle jo siinähän ei jääkään enää, tai jää kuin pari päivää, kun posti kulkee, ja sitten jos jää ihan sen edellisen jouluviikkoa edeltävän viikon ihan loppupuolelle, niin pikkasen mennään jo sitten niin kuin riskirajoilla, että miten hunajat kerkee tulla. Ja tietenkin myös se, että nyt kun tilaatte, niin jos sattuu esimerkiksi kuljetuksessa postilla vahinko, että menisi lähetysrikki tai muuta, niin kerkee vielä sitten hoitaa sen asian ja saa uudet hunajat sitten tilalle. Tosin nyt on mennyt kyllä tosi hyvin, että ei ole lähetyksiä, me vähän muutettiin noita pakkauskokoja näihin postipaketteihin, niin ei ole kyllä oikein näitä lähetyksiä sen jälkeen hajonnut, ei ole tainnut hajota yhtään, niin ihan kivasti on mennyt se homma. Ja nyt sitten myöskin verkkokaupasta löytyy matkahuolto toisena toimitusvaihtoehtona, eli jos joku ei postista tykkää tai muuten vaan matkahuolto sopii paremmin, niin matkahuoltokin sieltä vaihtoehtona löytyy ja siellä toimitustapana on posti, mutta siinä ennen sitä maksuvaihtoehtoa kun tulloo, niin siinä pystyy muuttamaan sen matkahuoltoon, jos haluaapi. Molemmat on samaa hintaisia, 7,90 on se lähetys, että sen puoleen siinä ei ole eroja. Joo, ja jos nyt pääsisi käymään niin, että sieltä verkkokaupasta pääsisi saldot loppumaan, eli joku vaihtoehto loppumaan, niin
Kaikkia kuitenkin on tulossa lisää. Me tilasin purkkeja lisää, pitäisi tulla tällä viikolla, eli aika nopeasti sitten saadaan purkitettuun. Etikettilähetys menee ensi viikon ehkä loppupuolelle, toivottavasti tulee sitten. Niitä saadaan lisää, mutta kyllä niitä nyt vielä siinä on, että saadaan hunajaa tulemaan ja näin. Mutta joo, kiitoksia kaikille, jotka olette hunajaa tilannut ja kiitoksia kaikille, jotka tuutte hunajaa tilaamaan. Kiitoksia vielä videon katselusta. Ei kun morjes.